Haluaa keskittyä ja valmistautua tuohon kokoonpanotapahtumaan, eikä suostunut tuleen pitäen alkuesittelyä. Mutta tehdään sen verran, niin eli Pertti Uuserkkilä on idean isä ja traktorin omistaja ja pitää hommaa liikkeessä ja me muut sitten tehdään mitä tilanteen mukaan tarvii. Eli kyseessähän on tuommoisen 52 vuoden Fergusonin, se on nyt purettu, ja sitten sen kasaaminen käsityökaluilla yleensä mahdollisimman nopeasti. Eli vaikkei tässä nyt mistään kilpailusta kysymys, kelloa vastaan me koitetaan hoitaa tätä. Ja mitään sähkötyökaluja, paineilmatyökaluja, mitään vastaavia sellaisia ei saa olla mukana. Jokainen on purkanut sen nurkan traktorista, mikä on tarkoitus kasatakin. Tässä on semmoinen perussääntö, että jos rupeaa kasaa jotain, mitä toinen on purkanut, niin sen jälkeen peli on menetetty. Mutta hyvä. Ei pitkitetä. Herrat on innoissaan alkaa. Ja no niin. Sopiiko pieni aloitus? Siitä. Mä laitan samalla täältä kellon sitten päälle. Niin. Eli 3, 2, 1 ja aloitan. Tämä alku on tämmöistä, missä täytyy kohtalaisen hyvä sopu olla tallella, kun työnnetään toisten jalkojen välistä tunkkia ja kumarella ja kaikki on saman osan kimpussa, mutta hissukseen ne pääsee siitä omiin nurkkiinsa ja pääsee tekemään niin sanotusti itsenäisesti hommia. Nyt alkaisi olemaan ensimmäinen minuutti kasassa. Jos ei mitään ihmeempiä tapahdu, niin ainakin alkanut ihan hyvin. Näin. Tästä. No nyt tulee. Joo. Eli etupäästäni alkaa etuakseli ja menee paikalleen ja toisella reunalla niin laitetaan ilmanputsaria. Vieläkin. No niin. Ainakin se on kohdalla. Hyvä. Ja perässä alkaa nostolaitekansi olemaan paikallaan. Sitten alkaa menee jotain tasauspyörästön hammaspyöriä paikalleen. Sekin on sellainen, niin siihen kuluu nykyään niin pari sekuntia siitä, kun herra ottaa sen tuosta lattialta ja laittaa paikalleen.
ihan alkuun kun opeteltiin, niin ei tahtonut 2 minuuttia aina piisata. Liekö harjoiteltu niin monta kertaa, että kulunut ja menee jo paremmin paikalleen. Niin kaikki muuhan tässä tehdään niin kuin traktoria tavallaan niin kuin käyttökuntoon. Paitsi vaihdelaatikkoon ei laiteta öljyjä. Sellaista jätetään laittamatta, ettei sotketa paikkoja. Ja sitten pultit on kiristettynä, mutta ei suinkaan niin missään tehdasmomenteissa. Sormitiukkuuteen ei saa jättää mitään. Nyt ruvetaan saamaan jo ensimmäistä rengasta paikalleen, niin joidenkin mielestä se rupeaa vaikuttaa traktorilta, kun on edes yksi rengas. Hän on jo kasattu. Kokeillaan. Siellä parasta aikaa menee ulosoton akseli paikalleen ja vaihdekeppi löytää paikkansa ja etupäässä rupeaa löytyy syyläri tai jäähdytysneste säiliöni paikalleen. Vähän vettäkin, että sen kärsii sitten käynnistää ja ei kuumia. Sä jätit yhden ruuvin mutterin sitten tuohon taakse. Pertti. Joo, hyvä. Joo. Perkusolas tai sitten perkus on 20 kasaamisessa. Semmoisilla niitä siitä YouTubesta. Eli tämän saman tapahtuman voi jälkeenpäin katsoa Narvan markkinoiden videoista ja no, useampia tapahtumia, missä on oltu, niin löytyy sieltä. Ja se alkaa jo muistuttaa traktoria. 7 minuuttia ja 20 sekuntia olisi tähän mennessä käytetty aikaa. Ja alkaa, ainakin täältä päin katsottuna, alkaa viimeiset osat kiristyyn, eli takarenkaat ja sen jälkeen pukkien poistaminen ja käynnistäminen. 8 minuuttia on täynnä. Noin. Takapäästä vie pukki pois.
Niin kun ne aloitti samaan pisteeseen menee kaikki, niin ne näkyy lopettavankin. Siinä on jotain kiinnostavaa. Sen verran ajetaan, että todistetaan, että pystyy liikkumaan. Ja tänään herra käytti siihen 8 minuuttia 43 sekuntia. Se on tämä. Eli ennätys on tämä. Tästähän kuuluu kiitos yleisölle, koska te tämän porukan saatte jännittää ja innostua. Ja nyt ne on hikihelmiä täynnä ja tyytyväisiä. No niin. Alexander, meni. Joo.